Eero Ehti, miten jakaisit perhevapaan? Tämä järjestelmä on varsin hyvä. Pääsääntöisesti naiset ovat käyttäneet perhevapaan vain 6% miehistä. Eduskunnassa käytiin laaja keskustelu, pitäisikö perhevapaa jakaa puoliksi miehen ja naisen osalle, ennen kaikkea sen takia, että naiset menestyisivät työmarkkinoilla nykyistä paremmin. Perhekohtaisuus kuitenkin on tässä ratkaisua. Joissain perheissä on järkevää, että mies hoitaa, joissain nainen. Tässä mielestäni pitää jättää perheelle vapaa valinnan oikeus, kuinka perhevapaan käyttää.